Tervetuloa ja aloitetaan tämä juhla seuraavaksi reippaasti. Leivonmäki se on lupsakka paikkakunta, täällä Puula ja Päijänte seuvuilla. Meillä on harjuva ja mäkejä, kukutella käkejä, Vahapasuu on upeinta kaikista. Ne on Helsingin herrat sen määräilleet, siellä konttoreissaan kun ovat hääräilleet, että rauhoitetaan tuota Leivonmäen suota, se on ihan hine juttu se Haapasuo. Ei ole Niilo voittanut tuon laulun esittäjänä. Arvoisa juhlaväki, tervetuloa Kansallismuistelusten 20-vuotis juhlapäivään, jota tänään vietämme. Yhdistyshän käytti 20 vuotta 19.4. tänä keväänä. Alun perinhän tämä päivä valikoitui ajankohdaksi sen takia, että tänään vietetään kansainvälistä kansallispuistopäivää. Eli halusimme myös samalla juhlistaa tätä suuremmassa mittakaavassa. Syntymäpäivänä on aina tapana katsella tähän taaksepäin, mitähän sitä on tullut oikein tehtyä, ja näin teimme mekin, kun rupesimme tätä juhlaa suunnittelemaan. Totesimme kuitenkin heti alkumetreillä, että sellaisen vaativan historiikin tekemiseen meistä ei tällä kertaa ole. Se on resursseiltaan liian vaativa urakka ja siihen on lähteneet. Mutta sen sijaan olemme koonneet toiminnassa mukana olleita henkilöitä ja meidän ystäviltä tarinoita ja muistoja näiden 2 vuosikymmenen ajalta. Ja sihteerimme Eeva Hytönen on editoinut siitä 20-vuotisjuhlajulkaisu, joka on nyt sitten saatavilla tässä juhlassa jokaiselle juhlaan osallistuvalle, eli yksi per kotitalous juhlan päätyttyä. Valitettavasti meillä on 2 yhdistyksen jäsentä, jotka eivät ole tänään voineet osallistua juhlaan. Estyneet saapumasta ovat Lääninna Nikkilä ja Ritva Laitinen, jotka molemmat ovat olleet juhlatoimikunnan jäseniä ja meidän kantavia voimia näiden vuosikymmenten ajan. Heillä on tullut tälle päivälle henkilökohtainen kutsu toiseen merkittävään juhlaan, josta he eivät ole voineet kieltäytyä. Näin ollen tässä 2 juhlaa nyt sitten oli päällekkäin ja he joutuvat valitsemaan tuon toisen juhlan, jossa heillä oli henkilökohtainen rooli. Muita juhlatoimikunnan jäseniä ovat olleet Tuulikki Strandén, sihteerimme Marja Sokkanen edelliseltä kaudelta, nykyinen sihteerimme Eeva Hytönen ja minä Merja Olemus-yhdistyksen puheenjohtaja. Tiesittehän muuten, että Leivonmäen kansallispuistossa käy vuosittain yli 25 000 retkeilijää. Joillakin vuosina tuo määrä on ollut lähes 30 000. Haluamme toimintamme kautta kertoa myös lähellä oleville asukkaille ja yrityksille, mikä on valtava potentiaali meillä on kansallispuistossa ja sen kehittämisessä. Yhdistyksen mukana toiminnassa olevia yhdistää vahva usko niihin tavoitteisiin, joita aikanaan yhdistyksen perustamisvaiheessa toiminnalle asetettiin. Me haluamme edistää luonnontuntemusta ja ympäristökasvatusta, paikallista yritys- ja yhdistystoimintaa, kulttuuri- ja liikuntaharrastusta, tieteellistä ja taiteellista toimintaa ja niiden tekemistä tunnetuksi niin Suomessa kuin ulkomaillakin. Mutta eiköhän siis aloiteta. Meillä on aikamoinen ohjelmakompletti tässä tulossa. Ja ensimmäisenä esiintyjänä juhlan polkaisi liikkeelle opereitio, jota ei olla nähty oikeastaan kovin pitkään aikaan. Ja olemmekin saaneet tämmöisen erityisoikeuden tässä juhlassa, että he tulevat meille esiintymään. Ja Sinikka Lahti, jonka johdolla tämä tehdään, jalkaliike, olkaa hyvä. Puistosoiden ja harjujen, se on suojelun arvoinen. Se on korjataalta, kun katkelossa saa pöllunta. Liikö sinäkin nyt seuraa räädyn samoten sorrena.
Syysniemi avas luonnon puhdas kauneus tuo, virkistää ja voimaa antoo. Tule Leivonmäen kansallispuistoon, herää luonnosta rauhan säästöt suo. Turvesuolla on ikuinen, ja myös ihminen hyödyntää sen. Suovinnassa palvelutta, karpalossa punakutta, yhdessään ja suola liittyy polvelta toiselle siirtelyyn. Syysniemi avas luonnon puhdas kauneus tuo, virkistää ja voimaa antoo. Tule Leivonmäen kansallispuistoon, herää luonnosta rauhan säästöt suo. Vaikka sulta harjulle käy, eikä loppua polville näy. Sinjammet silmä iskee, kosket pohjansa syke, iltansa kuinka täällä pois sinä kiireen tuotaan. Syysniemi avas luonnon puhdas kauneus tuo, virkistää ja voimaa antoo. Tule Leivonmäen kansallispuistoon, herää luonnosta rauhan säästöt suo. Tule Leivonmäen kansallispuistoon, herää luonnosta rauhan säästöt suo. Tänään saaneet juhlapuhujaksi Päivi Halisen Jyväskylästä, joka on meidän, voi sanoa näin, pitkäaikainen Leivonmäen kansallispuiston ystävä. Jo yli 20 vuoden takaa varmaan Päivi kertoo mistä saakka. Päivi on ollut voimakkaasti vaikuttamassa siihen, että meillä on kansallispuisto täällä Leivonmäellä ja myöskin tekemässä työtä keskisuomalaisen luonnon puolesta koko työuransa aikana, mille hän on minun ymmärtääkseni omistautunut erittäin syvästi. Joten Päivi, ole hyvä. Kiitos kutsusta. Tämä on itse asiassa tosi suuri ilo ja kunnia mulle olla täällä tänään puhumassa. Niin kuin Merja tuossa sanoi, niin Leivonmäen kansallispuisto on mulle, niin kuin puiston alue on mulle kovin tuttua jo aika pitkän aikaa ennen puiston syntymistä. Tämä on tullut ensimmäisen kerran oikeasti niin kuin tutuksi opiskeluajoilta, jotka tässä vaiheessa elämää jo voi sanoa, että alkoi aika kauan sitten, ei ihan 100 vuotta sitten, mutta 50 vuotta sitten, 70-luvun alussa, jolloin aloitin biologian ja luonnonhoidon opinnot Jyväskylän yliopistossa. Ja meillä siellä oli niin kuin aivan mahtava opettaja, lähinnä kasvitieteen opettaja Veli Saari, joka toi meitä tänne puistoon joka vuosi. Täällä on käyty. Lukumääriä en pysty edes laskemaan eikä muistamaan, mutta täällä on käyty kyllä lähinnä Haapasuolla paljon. Ja mä mietin, sain tämän tehtävän puhua Leivonmäen kansallispuiston perustamishistoriasta. Ja mä mietin, että mikä voisi olla se näkökulma, varsinkin kun kertasin vielä historiikin, jonka Lea-Elina Nikkilä, jonka nimi tässä nyt on tullut mainittua, niin on kirjoittanut 2012 suunnilleen. Ja se on mun mielestä niin perusteellinen selvitys tästä puiston historiasta, monella tapaa puiston historiasta, että oikeastaan on vaikea niin kuin lisätä siihen juurikaan asioita. Et vaikka itse olen ollut mukana niin kuin aluksi ensin ihan seuraamassa, mutta sitten kyllä työn puolesta niin kuin myöskin toimimassa tämän puiston perustamisen ja puiston saamiseksi, niin on kyllä vaikea löytää sellaisia asioita, joita ei olisi jo kerrottu. Että nyt mä sitten vaan valitsin semmoisen näkökulman, joka
toisaalta on niin kuin itselleni läheisin, eli tämä tämmöinen luontotausta. Ja toki kun tiedetään, että alueella on toimittu, on kerätty tietoa ja toimittu monella tapaa, niin sieltä on todella paljon tietoa. Että siinäkin piti tehdä aika kovaa karsintaa ja valintaa, että mitä nyt sitten puhutaan. Mutta tosiaan 50 vuotta on ollut mulle niin kun tämä alue tuttua ensin niiden opintojen kautta, sitten työn kautta. Niin kuin aika paljon tehtiin kuntakäyntejä ja myöskin Merja tuli tutuksi siltä ajalta ollessaan Leivonmäen kunnan kunnanjohtajana. Merjallakin on aika vielä mielenkiintoisen kohtaan sattunut historia siellä kuntahallinnossa tähän Haapasuohon liittyen. Ja sitten tietenkin niin kuin ystävien ja tuttavien kautta. Lea Elina on ollut mun ystävä vuosikymmeniä. 80-luvun lopulta asti ja aika paljon käydään kylässä toisillamme edelleen. Harmi, että Lea Elinalle ihan hieno asia, että hän on nyt toisessa arvokkaassa tilaisuudessa, mutta ihan kiva olisi ollut täällä myöskin nähdä. Mutta tosiaan voitte ajatella, että haasteet oli aika kovat niin miettiä, että mitä tästä valita, miten painottaa ja mitä puhua. Ja nyt tämä voi olla, että no katsotaan, mitä tästä tulee. Tässä koko ajan tulee niin kuin mieleen erilaisia asioita, mutta enemmän tämä on niin kuin kokoelmahistoriaa, kokoelmamuistoja, mistä mä oon sitten koettanut poimia. Joo. Itse asiassa mä halusin valita sen luontoarvo-näkökulman ihan sitä varten, että vaikka tiedetään, että Leivonmäeltä on tehty valtavan paljon erilaisia selvityksiä, tutkimuksia, inventointeja, joista sitten on koottu faktaa, niin kuitenkin keskusteluissa aika paljon, mitä on käyty, kun tiedetään, että on ollut monenlaisia mielipiteitä alussa, varsinkin tästä puiston tulevista käyttömuodoista, niin on jotenkin tuntuu, että ne sellaiset niin kuin ydinasiat, niitä ei välttämättä ole osattu aina oikeissa paikoissa kertoa sillä tavalla, että ne olisi auennut hyvin ihmisille. Mutta yritetään kuitenkin sitä. Aikaisemminhan kansallispuistotkin perustettiin sillä tavalla, että ei ollut mitään kokonaisvaltaisia inventointeja, oli vaan niin kuin erilaisten tutkijoiden ehkä vaan käynneiltä saamaa tietoa, maastossa kulkemisen perusteella saatua tietoa, josta on syntynyt niin kuin näkemyksiä, että jotkut alueet nousee ihan ilmeisesti ylitse muiden. Ja puistoja on perustettu, vaikka siellä ei ole ollut mitään faktaan perustuvaa taustaselvitystä kovinkaan paljon. Ja itse asiassa niin kuin vanhimmat Suomenkin puistot on, toki siellä on tutkittua tietoa, mutta se ei ole niin semmoista systemaattista ollut. Niin on perustettu sillä tavalla, että on ollut vain hyvä tuntemus niistä alueista. Ja oikeastaan vasta siinä 70-luvun alussa, jolloin Leivonmäkikin nousi niin kuin keskusteluihin julkisuudessa, niin silloin ymmärrettiin, että tämä tämmöinen faktaan perustuva tieto ja todella kova niin kuin osaaminen siitä alueen luonteesta on oikeastaan se ainoa tapa saada sitä asiaa ymmärretyksi niin, että voidaan niin kuin yhteisesti hyväksyä, että tehdään jotain ratkaisuja. Suomessahan valittiin silloin aikanaan, kun kansallispuistoja ruvettiin perustamaan, niin valittiin tämä tämmöinen pohjois-amerikkalainen malli, jossa lähtökohtaisesti puistot perustetaan niin kuin vain luontoalueille, vain niihin arvokkaimmille luontokokonaisuuksille. Kun sen sijaan Keski-Euroopassa aika paljon puistoja on alueilla, joissa saattaa olla kyliä, pieniä kyliä sisällä, niilläkin paljon arvoja, niin kuin kulttuurisia arvoja, mutta puistoissa voi olla ihan aktiivista toimintaa. Siellä laidunnetaan, meilläkin kyllä laidunnetaan, voidaan laiduntaa puistoissa nykyisinkin, mutta
Mutta puistojen luonne on kuitenkin lähtökohtaisesti se, että halutaan suojella sitä arvokkainta luontoa, mitä meillä on. Ja silloin sitten, meneekö näillä nuoli päin tuosta? Okei. Yes. Joo. Joo, no pikkusen on, jotenkin on vähän niin kuin sivussa, mutta jääpäs vielä. Olisiko nyt parempi? Joo, eli joo, se jätti rajat kuitenkin vähän tolle. Okei, mutta siis aloitetaan sieltä 70-luvulta. Tai oikeasti voisi aloittaa ehkä niistä ajoista, joista nyt ei ole mitään semmoista hirveän tarkkaa faktaa, mutta kuitenkin tiedetään, että jo 60-luvulla Leivonmäen Haapasuota on niin kuin tutkittu, siellä on tutkijat paljon liikkuneet ja sitä on esitetty tämmöiseen soidensuojelusuunnitelmaan, joka on ollut hyvin tämmöinen ehkä vapaaehtoispainotteisesti laadittu. Tässä mun dialla ei ole siitä oikeastaan mitään vielä, mutta sitten 70-luvun alussa ryhdyttiin puhumaan sitä, että tosiaan näiden puistojen ja ylipäänsä niin kuin suojelualueiden perustamisen pitää perustua niin kuin tutkittuun tietoon. Ja silloin ryhdyttiin tekemään tämmöisiä luontotyyppikohtaisia suojelusuunnitelmia. Soidensuojelun perusohjelma ensimmäinen oikeastaan oli tämmöinen kansallispuistokomitean mietintö, jossa esitettiin näitä uusia puistoja, mutta aika moni puisto kohtasi siinä vaiheessa niin melko kovaa vastustusta niillä alueilla. Ja silloin sitten lähdettiin pohtimaan sitä, että ehkä parempi tapa on edetä niin, että tehdään ensin niin perusteelliset selvitykset niiden puistojen luontoarvoista, että kaikki voi ymmärtää, että nämä kohteet on juuri niitä, jotka on tärkeitä nostaa niin kuin tämmöisiksi kaiken kansan käyntikohteiksi, mitä kansallispuistot alun perin on tarkoitettu olevan. Ja soidensuojelun perusohjelma, joka laadittiin siinä 70-luvulla, sen ensimmäinen osa valmistui 79. Siihen tuli jo nuo tummalla violetilla näkyvät Haapasuon alue ja Harjujärven kangas tuossa Harjun länsipuolella. Niitä tutkittiin itse asiassa varmaan melkein sen vuosikymmenen ajan. Ja sieltä oli ihan valtava määrä sitä luontotyyppitietoa, jota myöskin Niilo Kukkanen ansiokkaasti tuossa tulkitsi näitä suoterminologiaa, joka ei ole mitenkään ihan helppoa. Mutta sieltä tuli ihan oikeita termejä varsin paljon. Mä en nyt edes niihin mene, koska tämä aika niin kuin loppui alkuunsa siinä suhteessa. Tämä oli muuten lohdullista huomata, että ohjelmassa ei ollut mitään aikarajoja. Mä itse Elinalle lupasin, että pysyn jossakin aikataulussa, mutta mä en kerrokaan nyt sitä, koska voi olla, että tämä ei ihan pidä. Mutta joo, sieltä on ihan älyttömän paljon sitä luontotietoa koottu. Sitä koottiin niin kuin hyvin laajalla skaalalla niin, että myöskin me opiskelijat, joka kerta kun sinne suolle tultiin, niin siellä koottiin tietoa, kirjattiin lajeja, tunnistettiin uusia suoluontotyyppejä, tunnistettiin myöskin muita luontotyyppejä. Ja itse asiassa riekko on se laji, joka nousi sen takia, että se tuli mulla ensimmäisenä mieleen niiltä omilta opiskeluaikojen kurssikäynneiltä. Siis se on ihan uskomatonta, että mä muistan, että riekko näkyi siellä semmoisina niin sanottuina tokkina, että niitä oli 10 ja enemmänkin yksilöitä saattoi olla tämmöisessä tokassa, joka lähti lentoon siellä, kun suolla liikuttiin. No sitten rupesin katsomaan, että mitä sanoo lintuatlas. Siellä ei ollut niin kuin Haapasuolta mun mielestä pesintähavaintoja. Ja oikeastaan laji.fiissä oli yksi
havainto vuodelta 2007 Riekosta Haapasuolla, mikä on aika yllättävää, siis todella yllättävää. Ja sitten mä soittelin niin kuin tutuille lintuharrastajille, ja ne kertoivat, että Riekko ei ole nyt ollut sellainen kohde, jota olisi niin kuin seurattu erityisesti Haapasuolla, ja siksi siitä ei ole välttämättä tietoa. Mutta nyt kun sitten puhuin Metsähallituksen tämmöisen erityissuunnittelijan kanssa ihan näinä viime viikolla, niin hän kertoi sitten, että vuosina 2014 ja 2015, kun hän on suolla liikkunut, niin hän on nähnyt riekon siellä. Ihan hyvällä tuurilla riekon voi vieläkin löytää. Että pitäkääpä silmiä auki, se olisi ihan mielenkiintoista katsoa, että missä ne lymyilee siellä. Mutta sen mä nostin nyt tämmöisen muiston perusteella tähän mukaan. Mutta siis se, minkä takia Haapasuo tuli mukaan soidensuojelun perusohjelmaan, niin on vielä vahvistunut myöhemmin. Ja sitä voidaan sanoa, että se on kansainvälisesti merkittävä eteläisen Keski-Suomen ja eteläisen Keski-Suomen niin kuin huomattavin kohosuoalue. Nämä kohosuot eli keidassuothan on semmoinen tietty tyyppi, jota esiintyy tässä jonkunmoisella leveydellä Suomessa, mutta Keski-Suomi alkaa sitten olla jo sellaista aluetta, jossa toinen pääsuoluototyyppi, aapasuot, tulee mukaan. Ja Keski-Suomen suot poikkeaa monien muiden alueiden soista siinä, että näillä on sekä keidassoiden että aapasoiden piirteitä, ja molempia tyyppejä voi esiintyä. Ja myöskin Haapasuon pohjoisosissa on aapasuoluontoa. Että tämä on siinäkin mielessä, tässä niin kuin yhdistyy monen alueen suoluonnon erityispiirteet varsin arvokkaassa muodossa. No sitten tähän liittyy vielä semmoisia mielenkiintoisia yksityiskohtia, että Kivijärvi, joka nyt ei näy, se on, pystytkö näyttämään tätä jotenkin täällä? Se ei näy. No Kivijärvi on kuitenkin tuolla niin kuin länsilaidalla tuommoinen vähän epämuotoinen eteläisin vaalea liila laikku. No, jos kerron, kun piti heti alkuun kertoa, että tavallaan tuohon laitoin taustaksi tuommoisena vähän vaaleampana ikään kuin haamurajauksena nykyisen kansallispuiston rajauksen. Ja tavallaan tämä on vähän niin kuin palapeli, joka nyt sitten kootaan tässä tämän esityksen aikana. Ja siitä itse asiassa syntyy se kansallispuisto, kun mennään eteenpäin. Eli ensimmäiset oli nämä soidensuojeluohjelman kohteet. Se vaalean tämän kansallispuiston perusvärin perusteella rajattu kivisuo tuolla alhaalla on tämmöinen laskettu järvi, josta on sitten löydetty niin kuin todella arvokkaita. Tämä nyt menikin vähän eteenpäin. Eli sieltä on löydetty, eli kun se on laskettu järvi, se on soistunut sitä kautta sitten uudelleen. Ja siellä on niin kuin todella arvokkaita luontotyyppejä, suoluontotyyppejä. Siellä on lettoa, rimpilehtoa, ruohoista, nevakorpea, ruohoista, rimpinevaa, tämmöisiä niin kuin todella hienoja suoluontotyyppejä. Ja nyt se on sitten mukana siinä soidensuojeluohjelmassa tämän ohjelman täydennyksen kautta, joka tehtiin sitten 1981 vuonna. Eli kaiken aikaa niin kuin niitä luontotietoja on täydennetty vähitellen. Haapasuohan on ollut myöskin niin kuin tutkimukselle äärettömän tärkeä jo heti alkuajoista lähtien. Eli Jyväskylän yliopiston tutkijat on käyttäneet sitä tutkimusalueena sieltä heti ennen kuin oli mitään tietoa tämän suon tulevaisuudesta. No
No mä kerron tässä kohtaa, että täältä alueelta nyt kun toi Riekko tuli tuossa mainittua, niin kerron, että tältä alueelta onkin herkät näppäimet täällä. On tavattu 28 EU, nyt kun ollaan sitten siirrytty myöhemmin, mä kerron vähän siitä EU-kin liittymisestä, mutta tässä vaiheessa jo se, että täällä on niitä EU-kin arvokkaiksi luokittelemia lajeja ja luontotyyppejä. Eli on 28 EUn lintudirektiivisiä suojeltua lintulajia ja on 14 EUn luontodirektiivissä suojeltavaa luontotyyppiä. Eli tämä on ihan huikean monimuotoinen kokoelma arvokkaita, sekä lajistollisesti arvokasta luontoa että sitten luontotyypeiltään arvokasta. Ja myöskin siis valtakunnallisesti, niin kuin kansallisesti, täällä on 38 valtakunnallisesti tai alueellisesti uhanalaista tai silmällä pidettävää eläin- tai kasvilajia tällä alueella. Et lajistoarvot on merkittäviä. No, harjujen suojeluohjelma oli sitten seuraava suojeluohjelma. Suomihan on siitäkin niin kuin mielenkiintoinen maa, että meillä on ollut kuitenkin varsin pitkään hyvin niin kuin kehittynyt tämmöinen suojelun suunnittelujärjestelmä. Eli että valtio on sitoutunut ikään kuin tutkimaan ja selvittämään, mikä meidän maassa on arvokasta. Osa syynä on varmasti se, että meillä on ollut myöskin niin kuin maakuntatasolla paitsi valtiohallinto on aina olemassa ja se on ollut aika vahvaa, on ollut resursseja aikaisemmin suhteessa paljon enemmän kuin tänä päivänä. Ja on myöskin aikanaan toiminut seutukaavaliitot, nykyisten maakuntaliittojen edeltäjät, niin niiden tehtävä oli varsin vahva tämmöinen maankäytön suunnitteluun liittyvä tehtävä. Ja heillä oli niin kuin luonnonsuojelun suunnittelu hyvin, niin kuin voi sanoa, että ihan ykkösprioriteetteja. Paljon vahvempi kuin tällä hetkellä maakuntaliitoilla. Ja itse asiassa kaikki nämä suojeluohjelmat, jotka on laadittu niin kuin valtakunnallisina ohjelmina, niiden käytännön toteutus ja se selvitystyö on kuitenkin tehty täällä aluetasolla. Eli tältä alueelta on kaikki ne tutkijat ja maastohenkilöt, jotka niitä selvityksiä on tehneet. No, harjujen suojeluohjelma valmistuu ensin niin kuin seutukaavaliiton tämmöisenä selvitystyönä ja se sitten liitettiin osaksi valtakunnallista harjujen suojeluohjelmaa. Nyt en saa viedä sormia ollenkaan tähän lähimailinkaan tätä konetta. Ja itse asiassa näitä, vaikka harjujen suojeluohjelma, Keski-Suomihan on hyvin harjupitoinen, paljon harjuja on Keski-Suomessa, mutta silti niin kuin niiden kohteiden arvot voi olla todella monenlaisia, johtuen monenlaisista syistä, ihan luonnon alkutekijöistä, mutta myöskin, että harjutkin on ollut varsin vahvasti pitkään maankäytön kohteina ja soranoton kohteina, niin myöskin Leivonmäen, Joutsniemen, Harjukankaan alue, mutta siitä huolimatta tämä harjukannas, joka tavallaan melkein läpäisee tuon kansallispuiston alueen, on yksi 5 Keski-Suomen arvokkaimmista harjualueista. Jos ajatellaan, että maakunnallisesti arvokkaita harjuja on kuitenkin Keski-Suomessa yli 40 kappaletta, niin voidaan kuvitella, että tämä on aika kovaa luokkaa tämä harju. Se on paitsi niin kuin sen luonnon monimuotoisuuden puolesta, siellä on paljon pikkulampia, jotka on syntyneet nimenomaan sen jääkauden muovaamana. Siellä on suppia, jotka myöskin on syntyneet tavalla, jossa jäälohkare on jäänyt sinne maan alle ja sulanut vähitellen sinne paikoilleen. Mutta myöskin maisemallisesti tämä alue on aivan omaa luokkaansa. Joutsniemi tuolta pohjoisesta Rutajärven työntyvä niemi on aivan huikea ja se on myöskin niin kuin alueen virkistyskäytön kannalta varmasti se helpoin ja houkuttelevin osa
Leivonmäen kansallispuistoon. Joo. No lajistosta kehrääjähän on tämän Leivonmäen kansallispuiston, nämäkin nousi vähän niin kuin sieltä omasta muistista, mutta on Leivonmäen kansallispuiston tunnuslaji. Sitä ei kauhean helposti kohtaa, pitää olla liikkeellä hämärissä, pitää osata liikkua oikealla lailla. Onko muuten, nyt tekeekin mieli kysyä, että onko kukaan kohdannut kehrääjää tuolla Harjulla? Siinä on joko myöskin Eero tässä etupenkissä. Olen kuullut. Olet kuullut. Se on tärkeää. Joo, se oli vuosi. Yleensä kehrääjä juuri kuulee, koska se pitää sitä semmoista kehräävää hyrinää siellä Harjulla hämärissä. Leivonmäen kansallispuiston ystävät on myöskin ansiokkaasti järjestäneet kehrääjän kuunteluretkiä, mutta silti niitä ei siellä vaan löydy. Ja siitä huolimatta, just luin, niin kuin viimeisin, on tehty tämmöinen luontotyyppien tilaselvitys, ihan juuri julkistettiin tässä viime vai toissa viikolla, niin siellä kuitenkin tämä Leivonmäen harjukannas on kehrääjän esiintymisen kannalta tärkein esiintymä Keski-Suomessa. Et ihan ihmeelliseltä tämä tuntuu kyllä. Joo, no Metso on tuossa sen takia vähän huono kuva, mutta on sen takia, että myöskin Metso on niinku omilta opiskeluajoilta tuttu lintu. Ja siihen aikaan kun opiskelin, niin tuossa harjujaksolla, vaikkei Metso nyt mitenkään erityisesti ole vain harjuihin sidottu lintu lainkaan, mutta tuossa harjujaksolla oli aivan huikeita metsonsoidin alueita. Ja sinne itse asiassa me tultiin niin kuin keväällä linturetkelle niin kuin opiskelukavereiden kanssa seuraamaan sitä metsonsoidinta. Itse olen ollut soitimella, jossa on ollut pitkälle toistakymmentä metsokukkoa yhtä aikaa näkyvillä. Ei niitäkään varmaan enää niin ole. Mutta siis aivan niin kuin semmoisia huikeita juttuja, joita ei ehkä tänä päivänä niin helposti ainakaan nähdä. No tää on vähän nyt tällainen, että mennään niin kuin kronologisesti, mutta mä jotenkin halusin nostaa näitä tämmöisiä ehkä sellaisia tekijöitä, jotka siellä kuitenkin niin kuin on sitten vaikuttanut vahvasti siihen lopputulemaan, missä ollaan. Rantojen suojeluohjelma herätti myöskin Leivonmäellä tosi paljon vastustusta, mutta itse asiassa mä luulen, että lopulta sitten kaikki ne operaatiot tai se toteutusvaihe meni todella hirveän hyvin, enkä usko, että pahaa mieltä jäi, koska siinä pystyttiin niin kuin neuvottelemaan hyvin pitkälle ratkaisuja silloin, joissa sitten otettiin maanomistajien toiveita ja tarpeita huomioon. Ja itse asiassa siihen ohjelmaan kuuluu noin sinisellä rajatut Rutajärven rannat, saaria ja Rutajoki. Rutajoki tuo myöskin samalla sitten tähän alueeseen niin kuin merkittävän lisän näitä virtavesien luontotyyppejä, jotka tuossa myöhemmin todetaan, että ne on aivan niin kuin olennaisen tärkeä osa tätä kokonaisuutta. Voi olla olennaisen tärkeä osa myöskin tulevaa alueiden vetovoimaisuutta ja alueiden arvoa. Rutajärvi ja Rutajoki on myöskin sisällytetty jo paljon aikaisemmin tämmöistä erityistä suojelua vaativien vesistöjen luetteloon, mutta itse asiassa siitä oli niin vaikea löytää tietoa, että mä sitten luovutin ja kun tiedän vaan, että se on ollut arvokas ohjelma, jolla on saatu säästymään myöskin arvokkaita vesistöalueita, niin siihen on nämä sisällytykset.
käytetty. Rutajokihan on toinen merkittävimmistä Päijänteen taimenen elinalueista myöskin. Siitä huolimatta, että sitä on padottu ja sitä on vähän muutettu aikanaan. Se toinen arvokkaista reiteistä on Sysmän vesistöreitti. Ja tätä Rutajokea ryhdyttiin kunnostamaan, tai sitä kunnostuksen suunnittelua käynnistettiin jo 90-luvun alkupuolella. 1997 vuonna tuon Rutajoen alaosa kunnostettiin ja parannettiin sitä myöskin tämän Päijänteen taimenen nousujokena ja luotiin sinne uusia näitä lisääntymisalueita. Mutta ehkä se merkittävin askel nyt sitten Rutajoen ennallistamisen näkökulmasta tapahtui ihan muutama vuosi sitten, eli 24 vuonna Tammen mylly, se kulkee monella nimellä, se on myöskin Seinäkosken pato, mutta Tammen myllyn patona se taidetaan eniten tuntea, niin se purettiin ja koski vapautettiin niin, että periaatteessa siitä on nyt Taimenellakin ainakin periaatteessa nousumahdollisuus Rutajärvelle asti. Ja jos ne vielä semmoista hienosäätöä siinä Rutajoella pystytään tekemään, niin siitä voi tulla ihan yhtä hieno taimenen alue kuin mitä se on alun perin ollut. No sitten tässä on vähän niin kuin välipalana. Tämä digitointi oli kyllä niin kuin tosi mielenkiintoinen huomata, että mä itse muistan, että 1995 kun Suomi liittyi EU:hun, niin silloin vasta ruvettiin digitoimaan asioita niin kuin isossa määrin. Sitä ennen siis jopa 1991 vuonna perustettu, siis päädyttiin sitten siihen, että perustetaan näistä soidensuojelun perusohjelmaan sisällytetyistä Haapasuosta ja Harjujärven kankaasta niin kuin erityinen, sitä sanottiin, että se on erityinen luonnonsuojelualue, se perustettiin lailla. Ja näiden suoalueiden lisäksi siihen liitettiin sitten Metsähallituksen sisäisellä päätöksellä muodostama luonnonhoitometsä, eli Syysniemen aluetta pääosa. Ja se oli oikeastaan ensimmäinen askel kohti sitä, että oltiin hyväksytty, että edetään pikkuhiljaa sinne kansallispuiston suuntaan. Kansallispuistohan esitti jo se kansallispuistokomitea silloin 1975, mutta silloin ei ollut niin valmiuksia lähteä sitä eteenpäin viemään vielä. Silloin myöskin Haapasuolla tehtiin ojituksia ja niitä ojitusalueita on kuitenkin sisällytetty myöskin näihin suojeltuihin alueisiin. Ja tämän 1991 jälkeen sitten Metsähallitus käynnisti näitä soiden ennallistamisia niin, että niitä on toteutettu sitten aika merkittävässä määrin siellä pikkuhiljaa vuosien aikana. 1996 vuonna valmistui vanhojen metsien suojeluohjelma ja tältä alueelta niin kuin merkittävä vanhan metsän kohde on niin sanottu Aholan metsä. Mä tunnistan, että täällä paikalla on Aholan metsään liittyviä henkilöitä. Voitte ehkä itse kertoa, jos haluatte jossain kohtaa, mitä siihen on, mutta Aholan metsä on todella monimuotoinen sekametsä, vanha luonnonmetsä, joka edustaa niin kuin boreaalista luonnonmetsätyyppiä. Ja Aholan metsä on kyllä niin kuin ansainnut paikkansa, se toi merkittävän lisän, vaikka Syysniemessä on hienoja metsäalueita ja ne kehittyy koko aika parempaan suuntaan, niin Aholan metsä toi ihan huikean lisän tähän luontotyyppivalikoimaan, mikä kansallispuiston alueella on. Siellä muun muassa, no tämäkin piti nostaa tämä Lapinpöllö, se on onneksi nyt tällä hetkellä ihan elinvoimainen, mutta Lapinpöllö on pesinyt varmaan useimpina niinä vuosina Aholan metsän alueilla
kun on hyvä myydä vuosi ollut. Itse näin sen kerran tänne puistoon tullessa niin, että se lensi tuosta tien yli suunnilleen siinä kohtaa, missä Aholan metsä on. No, vanhojen metsien suojeluohjelma oli jo sen verran niin kuin myöhään laadittu, että sieltä on niin kuin, näistä alueista on todella tarkkaa ja hyvää tietoa. Ja se on tuonut varmasti niin kuin tähän suojeluun niin luontotyyppien kuin uhanalaisten lajien suojelun näkökulmasta aivan huikean lisän näiden kaikkien kohteiden saaminen suojelua. No sitten päästään jo niin pitkälle, että ryhdyttiin valmistelemaan, siis vuonna 1995, kun Suomi liittyi EU-hun, niin kaikkien EUn jäsenvaltioiden tuli niin kuin valmistella tämmöinen yhteinen Natura-alueverkosto, joka on niin kuin EUn laajuinen. Ja siellä EU:ssa on määritelty niitä luontotyyppejä, EUn näkökulmasta tärkeitä luontotyyppejä, joita sitten jokaisen jäsenvaltion tuli etsiä omilta alueiltaan ja liittää tähän Natura-verkostoon. En tiedä nyt kuinka hyvin te näette, mutta tuo sininen pelkkä rajaviiva, joka on aika laaja nykyisen kansallispuiston ympärillä. Kansallispuisto on nyt tuossa niin perustettu ja sen on tuo oranssi kokonaisuus. Siellä on Rutajoen varresta hankittuja alueita, mutta sitten ne kaikki suojeluohjelmat, jotka tähän mennessä on laadittu, niiden alueet on siellä sisällä. Ja voi sanoa, että siinä vaiheessa, kun kansallispuisto perustettiin, niin sitä nimettiinkin jo ympäristöministeriössä. Se nimettiin Keski-Suomen luonnon pikkujättiläiseksi, ja sitä se todella on. Aika harva kansallispuistokaan Suomessa on sellainen valikoima erilaisia luontotyyppejä kuin Leivonmäen kansallispuisto on. Ja sitten vielä tämän Natura-verkoston kautta nyt sitten ei oikein paljon tullut ehkä lisää maa-alueita, ihan pieniä lisäyksiä, mutta nuo vesistöt, eli Rutajärvi, joka ei kuulu kansallispuistoon, niin se on Natura-vesialue. Se ei ole niin kuin suojelualue, mutta sitä suojelee vesilaki vahvemmin. Ja samoin sitten Rutajoki on sitä kautta myöskin niin kuin Natura-aluetta. Ja tämä yhteys Päijänteeseen sitten syntyi sitä kautta, kun Natura-verkosto tuli. Eli siellä Natura-verkoston sisällä on muutamia yksityisiä suojelualueita, nuo vihreällä rajatut Rutajokin varressa ja sitten täällä Haapasuon lounaisnurkassa. Mutta sekin tekee vielä Leivonmäen kansallispuistosta poikkeuksellisen, että siellä keskellä on sellainen helmi, jota ei ole monessa puistossa eikä juurikin missään. Ja se on Haapalehdon tila. Siitä on noin kuvat ja siitä mä sain Lea-Elinnalta luvan kertoa, mikä tämän Haapalehdon tilan historia on. Me oltiin itse asiassa neuvottelemassa edellisten omistajien kanssa, jotka mä tunnistan tai joiden läheisiä mä tunnistan täältä salistakin. Niin oltiin neuvottelemassa edellisen omistajan kanssa tämän alueen Haapalehdon tilan hankkimisesta suojelualueeksi ja liitettäväksi tähän kansallispuistoon. Ja me oltiin jopa tehty mielestämme ihan hyvä tarjous maanomistajalle siitä ostohinnasta, kun mä sain puhelinsoiton Urjalasta, Lea-Elina Nikkilältä nimiseltä henkilöltä. Ja hän ryhtyi puhelimessa kertomaan, että hän on nyt tehnyt, että onko ok, että hän on tehnyt tarjouksen tälle myyjälle, että hän oli tietoinen, että myyjä on tarjonnut ja saanut valtiolta tarjouksen siitä Haapalehdon tilasta, niin hän on tarjonnut pikkusen parempaa hintaa kuin valtio.
Ja siinä kun sitten aikamme puhuttiin Lea Elinan kanssa ja hän kertoi, että minkälaisia tavoitteita hänellä on niin kuin kunnostaa ne rakennukset, asettua sinne asumaan, ryhtyä kunnostamaan perinnebiotooppeja, kasketa sitä aluetta ja hoitaa sitä niin kuin sen alueen alkuperäisen luonteen mukaisesti. Niin eihän sitten pidettiin siellä sitten ympäristökeskuksessa sisäisiä palavereita ja mietittiin, että miten tässä nyt tehdään, mutta päädyttiin siihen, että tämä on kyllä niin hyvä diili, että annetaan mennä, että luotetaan siihen, että tämä ostaja, joka on tehnyt paremman tarjouksen, niin myöskin paremmin pystyy hoitamaan sitä tilaa. Ja nyt tänä päivänä, kun katsoo aluetta, niin on ihan varma, että se oli niin kuin ihan paras mahdollinen ratkaisu, mikä tehtiin. Että siellä on Lea Elina nyt sitten hoitanut aluetta ihan huikean hienolla tavalla. Sen tilan alueella on ensimmäisenä suojeltiin Haapasuon reunasuot, jotka kuulu siihen tilaan. Sitten ruvettiin puhumaan perinnebiotooppien hoitamisesta ja todella niitä on hoidettu nyt niin hienosti, varmaan kaikkien mahdollisten sääntöjen mukaan. Siellä on metsälaidunta, joka on Keski-Suomelle tyypillistä perinnebiotoopityyppiä. Keski-Suomessa ehkä alueiden luonne, maastot ja muut on ollut sen olosia, että laiduntaminen sopii niille parhaiten. Niin siellä on merkittäviä metsälaidun alueita, joita nyt on elvytetty. On hakamaita, on tämmöisiä erilaisia, kosteusasteiltaan erilaisia niittyjä, ruohoniittyjä, on ketoa. Ja niitä hoidetaan laiduntamalla. Välillä on lehmät laiduntanut ja välillä lampaat. Tällä hetkellä lampaat laiduntaa niitä. Lampaat tulee kuulemma ensi viikolla, että laidunnus alkaa ihan pikimmiten. Ja sitten myöskin talkoilla niitetty. Ja ne perinnebiotoopit on arvotettu kuinka muuten kuin valtakunnallisesti arvokkaiksi. Ja arvatkaapas kuinka monta valtakunnallisesti arvokkaista perinnebiotoopia Keski-Suomessa on. No niitäkin sattumalta on 5 kappaletta. Et se on kyllä ihan tässä jotenkin nousee joka kohteesta, ne jousee ylitse muiden. Et jotenkin olette kyllä arvokkaan paikan saaneet täällä puoleksenne. Joo. Mulla oli hirveän tarkasti kirjoitettu tämä teksti, mutta nyt mä puhun sen tässä ihan vaan sujuvasti omia. Tässä vaiheessa mä jo haluan onnitella. Mä tiedän, että Lea Elina on ollut varmaan niitä ihan perustavia jäseniä tässä kansallispuiston ystäväyhdistyksessä, ollut pitkäaikainen puheenjohtaja. Nyt sitten puheenjohtajuus on siirtynyt Merjalle ja jatkuu varmaan yhtä reippaana toimintana. Eli mä uskon, että Leivonmäen kansallispuiston ystävät, jotka perustettiin sitten hyvin pian puiston perustamisen jälkeen vuonna 2006, niin olette tavallaan herättäneet sitten henkiin sen, mitä se luonto itsessään ei voi tuoda ihmiselle ihan näkyväksi, mutta te olette sen tuonut. Ja se on ihan huikea asia ja siitä haluan nyt tässä välikohdassa onnitella. Mutta täällä tulee vielä pieni jatko. En tiedä, miten oletteko nähnyt tai vielä tullut tietoa, mutta ihan muutamia kuukausia, itse asiassa tämän vuoden alussa, tammikuussa, semmoinen luonnonmetsätyöryhmä on tehnyt Koneen säätiön rahoituksella aivan valtavan työn ja selvittänyt uusia kansallispuistoehdokkaita. Itse asiassa ehdottaa 12 uutta kansallispuistoa perustettavaksi Suomeen ja ehdottaa myöskin vanhoihin kansallispuistoihin laajennuksia. Ja yksi niistä laajennuksista on juuri Leivonmäen kansallispuistoon.
Ne laajennus nyt Leivonmäen kansallispuisto muuttui mustaksi tässä kohtaa ja toi länsipuolinen punavihreä alue on sitä luonnonmetsätyöryhmän ehdottamaa laajennusaluetta. Siinä on oikeastaan pääosa on valtionmaita. Sen laajennusalueen pinta-ala on muuten 1960 hehtaaria, se on aika merkittävä. Et kun puiston pinta-ala on 3000, nyt jo kyllä yli 3000 hehtaaria jonkun verrankin, niin siitä tulee ihan merkittävä lisä, sillä suurin osa tuosta 1960 hehtaarista on valtionmaata valmiiksi. Ja siellä on myöskin valtion itsensä jo suojelemia osia. Ja 200 hehtaaria on UPM:n omistamia alueita. Eli ne on nuo siniset, joita on tuolla aivan Haapasuon kaakkoispuolella ja sitten tuolla Rutajoki varressa. Eli yhdistää tavallaan Rutajoen varren tekee maayhteyden ikään kuin kansallispuisto. Eli tämmöinen niin on yksi suojeluehdotus, joka on tullut ihan vastikään. Siitä ei vielä ole mitään virallisia kannanottoja ole, mutta ympäristöministeriöllä oli aika tämmöinen varovainen kanta tässä alkumetreillä. Mutta sitten tuolla on Neovan nimi näkyvillä, eli entinen Vapo, nykyinen Neovahan on ennallistanut itse asiassa semmoisen ELY-keskuksen Fresh Habit-hankkeessa suunnitteluun alueen tuon ihan pohjoisimman, pääskään täällä ihan sormella nälkimässä, niin tämmöinen vajaa 100 hehtaarin laajuinen pohjoisosa, joka varmaan on teille tuttu alue nykyisin lintuvetenä. Sitä ennallistettiin ja sinne on muodostumassa nyt varmaan ihan hyvää vauhtia. Itse en ehtinyt, piti käydä kurkkaamassa, että miltä näyttää, mutta toivottavasti siellä on vettä tälläkin hetkellä. Ja siinä on muodostumassa ihan varsin hieno lintukosteikko. Siellä pesii jo paljon lajeja. Siellä on hyvä lintutorni, josta voi tarkkailla aluetta ja sielläkin Leivonmäen kansallispuistoystävät on tehnyt hyvää yhteistyötä Neovan kanssa. Ja teillä on muun muassa vastuulla iso joukko linnunpönttöjä, joita alueelle on sitten asetettu. Sitten tuolla on tuommoinen Plups on paremman luonnon puolesta säätiö. Mä itse sattumalta olen kuulunut nyt hetken aikaa tähän paremman luonnon puolesta säätiöön. Se säätiö on alun perin perustettu Sysmässä. Sysmän osuuskunta on sen perustanut. Ja tämä säätiön niin kuin tavoitteena on hankkia vapaaehtoisin kaupoin Päijänteen valuma-alueelta arvokkaita alueita suojeluun. No, säätiö on myöskin hankkinut sieltä entiseltä turvetuotantoalueelta, jolta tuotanto on päättynyt, niin hankkinut pienen alueen, se on hyvin pieni, vähän reilu 10 hehtaaria, mutta tavoite on, että jos kiinnostuneita tahoja löytyy, jotka haluaisi siitä myydä alueita, jotta niin kuin tavallaan on sen turvetuotannon kautta menettänyt luontoarvoja, niin ne olisivat loistavia ennallistamiskohteita. Ja siinä pyritään nyt sitten jatkamaan sitä ennallistamista ja toivon mukaan myöskin Neova jatkaa omia ennallistamistoimiaan. Ja myöskin siellä puolella on mahdollisuus ainakin lisätä niitä arvoja. No, nämä on tavallaan niin kuin niitä tekijöitä, jotka on tehnyt tästä alueesta aivan niin kuin huikean kokonaisuuden. Mä luulen, että se itsekin tietää, että semmoinen niin kuin kotipaikkasokeus tulee, että sitten ei oikein edes ymmärrä, mutta tämän puiston merkitys on kyllä suurempi kuin sitä arvaakaan. Sieltähän nyt sitten juuri sieltä laajennusalueen puolelta, kylläkin tuossa Kivisuon alue, tai siis Kivijärven alueelta, niin löytyy tuommoinen pieni korento, kääpiö tytön korento, joka on luokiteltu erittäin uhanalaiseksi lajiksi.
Se on ihan niin kuin käsittämätöntä, että se on löytynyt täällä. Eli sillä on niin kuin ihan muutamia esiintymiä. Se on Ahvenanmaalta alun perin löydetty. Siellä sillä on niin kuin joku vajaa 10 esiintymää. Tammisaaressa on joku yksittäinen paikka, jossa se on esiintynyt tässä 2000-luvun puolella. Ja sitten vuonna 2021 yhtäkkiä Kastas-tutkimuksen yhteydessä tutkijat löysivät tämän pienen. Se on vielä äärettömän pieni, niin kuin nimikin sanoo, niin se on 2,5 senttiä pitkä. Et se on kyllä ollut ihan satumainen tuuri, että ne on sen hoksannut sieltä maastosta, nämä tutkijat. Ja oikeastaan voi sanoa, että tämän kansallispuiston pikkujättiläisen lisäksi teillä on nyt tämmöinen yksi lajipikkujättiläinen, joka varmaan inspiroi sitten näitä laajennuksiakin, koska tämä laji on erittäin uhanalainen ja kävin tuolta uhanalaisselvityksestä katsomassa, että juuri alueiden umpeen kasvu ja tämmöinen hakkuu toisaalta on niitä tekijöitä, jotka sitten aiheuttaa, että laji on äärimmäisen niin kuin rajallisesti esiintyy. Nyt ehkä sieltä löytyy vielä uusia kääpiökytönkorennon ja monien muidenkin lajien esiintymiä. Mutta kiitos. Tämä oli nyt vähän tämmöinen tiedeluento, mutta toivottavasti kestätte. Pieni koulu, metsän nauri vieret, alle vanhain onkiet. Mä arvasin, kun se autojen parkkipaikalla oli niin älyttömästi autoja, että täällä on kaikki luontoihmiset liikkuu. Päivä. Mihin olette väyläkierroksenne menossa? Vai mihinkä? Vai Lintuniemeen? Minä meinasin mennä Kirvesvalmelle. Hei, kuulitteko? Mikä tää on? Siis mä oon kuullut tän monta kertaa jo täällä. Mikä tää on? Ihana. Mutta hauskaa päivää teille sinne, mihinkä nyt meettekin, mutta minä menen nyt Kirvesvalmelle juomaan aamukahvit. No ihana tuntuu tänne Lammerlaan. Mikä ei maistu kyllä niin hyvältä kuin ruisleipä kahvi tämmöisenä aamuna. Ihana kun laittaa silmänsä kiinni ja kuuntelee lintujen lauluja ja vaikka toi säde vähän ropisee sekään haittaa yhtään mitään. Ihana kertakaikkisesti. Mikä rauha. Mut hetkinen, missä mä näin sen? Täällä. Täällä on varmaan joku vieraskirja. Tänne on kirjoitettu vuosien varrella vaikka minkälaisia luontokokemuksia. Elokuussa 2018, siitä on jo 8 vuotta. Arttu on ollut ensimmäistä kertaa Leivonmäellä ja nähnyt huikeaa auringonlaskua ja punaisemman taivaan kuin koskaan ikinä. Se on ollut kyllä varmaan mahtava näky. Mitä tänne muuta on kirjoitettu? Heidi ja Maiju kirjoittavat kesäkuussa 2021. Eipä tiedetty minkälainen helmi tämä kansallispuisto on. Myttysten kanssa olivat selvinneet kulahtamalla välillä Rutalähden pilottavia aaltoihin. Huhtikuussa 2019 retkikuume, silloinkin kuume on saanut jyväskyläläiset Susanna ja Kanelin pyöräiden matkaan. Aurinkoisessa säässä perhoset olivat heränneet, olivat ponganneet sitruunaperhosia ja suurvaihtoja. Myös murjet ja metso olivat retkeilijöiden iloinen. Ai että mäkin näkisin nyt täällä kurjen. Olisi ihana kuulla sen kutsu. 12.3.22 jyväskyläläinen Toni ja laukaalainen Elina olivat suksineet suolle. Kuuntelivat Korpin kertomuksia loppukommenttina, mikä onni syntyä ihmiseksi ja saada ihmetellä tätä kaikkea. Se on kyllä totta. Näitä kun lukee, niin voi olla ihan vakuuttunut siitä, että nämä ihmiset ei ole räplännyt kyllä puhelinta. Ne on ollut luonnonlumoissa, ne on kuunnellut ja katsellut. Siinä ei ole puhelimia tarvittu. Kesäkuussa 2020 Kuusisen perhe on ollut täällä paikan päällä. Lapset Veeti ja Vilma näkivät piilimatoja ja sokeritoukkia. Vanhemmat eivät kyllä pystyneet vahvistamaan havaintoja.
Mutta onneksi kirjoittaa tässä lopussa, että kuitenkin tulevat tänne uudelleen ilmanoista huolimatta. Tai kaikkia tänne kyllä varmaan uudelleen haluakin tulla. Tänään näyttää myös olleen paljon noita yön yli retkeilijöitä. Kyllä luonnossa on ihmisen ja koiran hyvä olla, toteavat Henrikka ja Sammu Allikoiran kanssa. Siitä mä oon myös ihan samaa mieltä, on ihana olla koiran kanssa täällä. Ja täällä voi antaa mielikuvituksen laukata kuin koira mustikka varvikossa. Äsken oli muuten mustikat koko lailla kukassa, kun tulin tuolta, että kyllä tulee syksyllä hyvä sato, jos vaan kesä onnistuu olemaan oikein otollinen. Mulla on muuten suvun perimässä semmoisia havuhuuppogeenejä. Alussa te näittekin sen niilon. Niilolla ne on vielä voimakkaampia kuin minulla. Mutta minäkin tunnen sen, täällä maan alla on nimittäin semmoinen maanalainen kansa, joka kävelee niiden jalkaputeet on meidän jalkoja vastapäätä. Ja kun tarkkaa oikein tunnustelee, niin kuulee sen värinän. Ja Niilo on nähnyt täällä, ja minä epäilen nähneeni sen metsän herra Tapion. Ja kerran se kertoi mulle, siis Niilo kertoi mulle, että se oli neuvonut häntä, että oli ollut eksyksissä, ja ihmettelen, että miten Niilo on ollut eksyä, mutta joka tapauksessa se oli Tapio neuvonut, että jos joutuu siihen metsän peittoon, eli eksyksiin, niin kääntää nuttuset toisinpäin, niin se auttaa. Sitten löytää kotiin takaisin. Sitä täytyy joskus teidänkin kannattaa kokeilla, jos ei ole mikään Google-mapsi mukaan. Mitäs täällä vielä? Tässä on vielä syyskuvaa vuodelta 2019, Linnanen Pasin kokemus. Eka päivä sadekuuroja, iltaa kohti vähän niin kuin tänään. Iltaa kohti keli muuttui ja tuuli sai vallan. Yöllä kuu teki järvellessä sillan, jota kaksikko ihaili. Seuraavan aamun heräsivät auringonpaisteessa. Puisto kyllä näyttää monia puolia. Säätä kuin säätä. Mutta kun hyvin varustautuu, niin kyllä selviää. Tässä on hyvä testi. Arvaatteko, mitä täällä on testattu? Minäpäs kerron. Täällä voi testata parisuhteen kestävyyttä täällä puistossa. Näin ovat Esko ja Virva tehneet toukokuussa 2019 ennen avioliiton vihkimistä. Eli nythän ne vois tulla tänne viettämään 7-vuotis hääpäivää, jos tämä testitulos on ollut oikea. Ja tässä on vielä yksi. Syys on tullut, luonto on värjäytynyt kauniiseen väriloistoon, josta ovat nauttineet perheen kesken mummo, pappa, Anton, Ilona ja Venno. Luonnossa olemiselle ei ole ikärajaa. Ja tänään juhlittava Leivonmäen kansallispuiston ystävätkin on ollut ihana siitä, että sellaisille ihmisille, joilla on esteitä jo elämässä, ikäihmisiä ja muuta, niin on tarjottu mahdollisuus tulla tänne luontopoluille. On tehty semmoisia esteettömiä polkuja ja oltu apuna heille, että he ovat päässeet tänne. Tästä kirjasta muuten ei löydy sellaista mainintaa, näitä kirjoja on varmaan useampia, mutta täällä on myös semmoisia kulttuurikokemuksia. Olen itsekin kokenut, että kun on ollut semmoisia metsänlaulajaisia ja silloin kun Suomi täytti 100 vuotta, niin täällä järjestettiin oikein semmoiset isot juhlat, missä oli useampi kuoro laulamassa. Eli kyllä tämä puisto antaa mahdollisuuksia moneen. Mutta nyt on semmoinen juttu, että kahvipaussi on viety ja kyllähän muistatte sen, että jos tänne luontoon on jotakin tuotte, niin sen myös mukana ne pois viette. Tänne ei saa jättää mitään. Vai jäitä sun vielä ketuleiviä vastattava? Paraimmillaan tähän aikaan kuesta. Mutta nyt minä lähden tavan takaisin niihin arkisiin hommiin. Ja jätän teidät, menkää työ nyt sitten käymään siellä Jousniemen nokassa. Siellä on vaikka voin pulahtaa tähän vuoden aikaan. No niin. Ja seuraavaksi mä esittelen tätä meidän muistelujulkaisua. Eli tammikuun alussa Merja lähetti jäsenille viestin, että tänä vuonna keräämme talteen Leivonmäen kansallispuiston ystävien toiminnasta mukana olleiden muistoja. Kirjoitathan meille ja kerrot kokemuksista, tapahtumista, sattumuksista tai vaikkapa vain ajatuksista, joita mukana oleminen on sinussa herättänyt. Kaikki ajatukset ja kokemukset ovat tärkeitä ja tervetulleita. Ja
Niiden muistojen pohjalta me ollaan kerätty tällainen muistelujulkaisu. Virallinen julkaisupäivä on tänään. Tosiaan niin kuin Merja sanoi, niin se on varattu kaikille juhlan osallistujille, yksi per talous, ja se on tuolla aulassa noudettavissa. Tässä yhteydessä mä haluan erityisesti kiittää kirjoittajia Tiina Hakkarainen ja Maija Mikkola, Sinikka Hytönen, Heli Kuurnen, Ritva Laitinen, Esko Manninen, Lea-Elina Nykkilä, Merja Olenius, Terhi Saloma, Turki Strandeen, Jannika Tanni ja Eero Väisänen. Kiitos teille, te todella teitte tuon julkaisun. Ja tämän julkaisun alkusanoissa Merja kirjoittaa: erityisen kiitokset osoitan pitkäaikaiselle puheenjohtajalle ja hallituksen jäsenelle Lea-Elina Nykkilälle, jonka osaaminen ja tietopohja kansallispuiston kehittämisestä sekä yhteistyöhenki ovat osoittaneet toiminnalle sekä suuntaa että merkitystä kaikki nämä vuodet. Se Lea-Elinan teksti on oikeastaan tuon koko muistelujulkaisun runko. Muistelu menneistä vuosista yhden ihmisen kautta. Ja niin kuin te olette jo kuullut, niin Lea-Elina ei nyt tänään päässyt paikalle, mutta hän on lähettänyt meille tervehdyksenä. Mä haluan lukea sen tervehdyksen, mutta Lea-Elina on yhdessä Terhi Saloman kanssa koonnut videon, joka kuuluu sen tervehdyksen taustalle. Ja siihen videoon on koottu kuvia ja pieniä videopätkiä menneiden vuosien ajalta. Ja se on tosi ihana. Toivottavasti mä saan tehtyä sille oikeutta, että osaan sanoa oikeassa kohdassa oikeat asiat. Ja nyt mä suosittelen, että te, jotka olette olleet mukana, niin tällätte ittenne nyt niin, että näette varmasti sitten, kun se esitys on. Leivonmäen kansallispuisto edustaa Keski-Suomen luonnon monimuotoisuutta parhaimmillaan. Ehti kuitenkin kulua vuosikymmeniä ennen kuin ensimmäisestä Haapasuon suojelualoitteesta päädyttiin Leivonmäen kansallispuiston perustamiseen. En suota pelkää, mutta Leivonmäen kansallispuisto perustettiin 1. maaliskuuta vuonna 2003 vuosia kestäneiden vaiheiden jälkeen Leivonmäen kunnan tekemän aloitteen pohjalta. Kun tavoite oli saavutettu ja vastuu puiston toiminnan käynnistämisestä ja ylläpidosta oli siirtynyt Metsähallitukselle, aloimme puiston perustamista aiemminsa tekemässä sitä tutuksi niin paikallisille kuin matkailijoille. Syntyi ajatus Leivonmäen kansallispuiston Ystävät ry:n perustamisesta Kolin kansallispuiston ystävien puheenjohtaja Lasse Lovedin innostamana. Heti toiminnan alkuvuosina käynnistyi retkitoiminta tavoitteena lisätä monipuolisesti luonnon tuntemusta. Vuosien varrella Levi on järjestänyt useampia linturetkiä eri teemoilla. On kuunneltu alkukeväistä pöllöjä ja keskikesällä kehrääjää, puiston tunnuslintua. Lisäksi yhdistyksen oma joukkue on osallistunut vuosien ajan valtakunnalliseen tornien taistelutapahtumaan, jossa seurataan kevätmuuttoa aamun varhaisista hetkistä alkaen. On ollut luonnonlukka, perhos- ja lepakkoretkiä, suosittuja sieniretkiä näyttelyineen, on ollut Selänpohjan maastossa. Kerran myös Rutalahden markkinoilla oli esillä laaja sienivalikoima. Luontoretkien lisäksi luontoa on tehty tutuksi valokuvanäyttelyin ja luennoilla, joita on järjestetty kirjastoilla Kotiseututalo Simolassa, yhteistyössä Kotiseutuyhdistyksen kanssa sekä Suojarinteellä Rutalahdessa, yhteistyössä Rutalahden nuorisoseuran kanssa. Lapsille ja nuorille järjestettiin luontokuvakilpailu ja kaikille suunnattu kirjoituskilpailu. Taide ja kulttuuri on aina kuulunut osaksi Lehyn toimintaa. Opeleikio on puiston perustamisesta alkaen ilahduttanut yleisö eri tapahtumista laulullaan. Suomen 100-vuotisjuhlavuonna, Suomen luonnonpäivänä
kajahti 7 kuorokonsertti Luonnon helmassa Lintuniemessä. Perinteeksi on muodostunut Suomen luonnonpäivänä metsänlaulajaiset, joita vietetään tänäkin vuonna 26.8. Selänvuoressa. Samana viikonloppuna Visit Jyväskylä Region järjestää Outdoor Express kansallispuistoretken bussikuljetuksineen Jyväskylästä. Lekyläiset huolehtivat yhteensä 3 kesäviikonloppuna retkeläisten opastuksesta puistossa. Merkittävä osa yhdistyksen toiminnasta on ollut talkoot. Puistossa talkoilla on kitketty lupiineja ja muita vieraslajeja useasta eri kohteesta varsin tuloksellisesti. Arvokas Syysniemenketo oli usean vuoden ajan heinätalkoiden tapahtumapaikka. Viikatteet ja haravat heiluivat. Tahko pyöri taajaan ja hiki virtasi. Välillä hongattiin ketoneikoita ja avonoiden lurkkoja. Ihailtiin kedon upeaa kukkaloistoa. Yhtään sadepäivää ei näihin talkoisiin sattunut. Merkittävä talkootyön kohde on liittynyt varainhankintaan. Yhdistys halusi parantaa myös erityisryhmien, kuten liikuntarajoitteisten, vanhemman väen ja koulujen mahdollisuuksia vierailla puistossa. Jotta kuljetukset, tarjoilut ja ohjelma mahdollistuisi, alettiin miettiä varainhankintakeinoja. Leila ja Pauli Backman olivat todellisia varainhankinnan idealinkoja. Linnunpönttötalkoita järjestettiin Ruutalahdessa useita, ja pönttöjä oli myynnissä monessa paikassa. Lisäksi järjestettiin arkajaisia, oli omaa ja Metsähallituksen kansallispuistotuotteiden myyntiä, omia postikortteja ja mainosmyyntiä kansallispuistoesitteisiin. Tärkeä tuki toiminnalle on vuosien varrella ollut tunnollisesti jäsenmaksunsa maksaneet jäsenet ja Joutsan kunnan toiminta-avustus, jonka turvin saamme muun muassa juuri infotaulun Karolinan kestikievärin eteen turvepaan UPC:n. Uutena merkittävänä varainhankintamuotona on nyt muutaman vuoden ajan ollut Neovan Haapasuon lintuposteikon linnunpönttöjen huoltaminen. Tämä Neovan eli entisen Vapun biodiversiteettiposteikko on kaikkein pitkäjännitteisen lekyn vaikuttamistyön tulos. Jo vuonna 2012 saimme mahdollisuuden kutsua eri toimijoita yhteistyöpalaveriin Joutsan kuntaan. Suuri ilo oli, kun vihdoin vuonna 2023, 11 vuotta myöhemmin, osallistuimme kosteikon vihkiäisiin. Uusi alue täydentää hienosti kansallispuiston monipuolista luontoa, vaikka ei puistoon virallisesti kuulukaan. Ehkä jonain päivänä sekin toive toteutuu, samoin kuin toiveet hyvän lintutornin rakentamisesta alueen itärannalle. Levy toimi aktiivisesti myös Kirveslammen luontotornin rakentamiseksi. Metsähallituksen suunnittelema ja Joutsan kunnan LAPE-hankkeena toteutettu torni on suosittu retkikohde ja jopa häirinpitopaikka. Vuosien varrella Leky on järjestänyt retkiä lähialueiden luontokohteisiin joko omalla porukalla tai yhteistyössä Ikolan pienviljelijäyhdistyksen ja Joutsan jousipartion kanssa. Olemme vierailleet niin Pyhähäkin, Repoveden kuin Etelä-Konneveden kansallispuistoissa. Veneretkiä on ollut Päijänteellä ja Kellosselällä. Olemme kiipeilleet etsimässä kalliomaalauksia Laukaassa Sarakallella, tutustuneet Verlan maailmanperintökohteeseen, Alvar Aallon koetaloon Murmessa ja Maila Talvion taidesalonkiin Hartolassa. Tässä vain muutamia esimerkkejä vuosien varrelta. Vuosien ajan kesän kohokohtia oli kansallispuiston ystäväyhdistysten tapaaminen, jonka Metsähallitus järjesti eri puistoissa. Paikallinen ystäväyhdistys toimi ohjelman järjestäjänä. Tänään julkaisuissa muistelmissa Ritva Laitisella on arvokas kirjoitus näistä tärkeistä tapaamisista, jotka aina poikivat uusia ideoita ja synnyttivät yhteisöllisyyttä ystäväyhdistysten toimijoiden kesken. Erilaisia juhliakin on ehtinyt 20 vuoden tarkalleen useita.
Olemme järjestäneet oman yhdistyksen 10-vuotisjuhlan lisäksi puiston 10- ja 20-vuotisjuhlat. Vuonna 2009 olimme järjestämässä Jyväskylän yliopiston 75-vuotisjuhlavuoden luontoretkitapahtumaa. Samalle vuodelle sattui myös juhlava Rutajoen ylittävän sillan vihkiäiset juhlapuhujana silloinen opetusministeri Henna Virkkunen. Toiminnan pitkäaikainen tallentaminen mahdollistaa tämänkin esityksen. Terhi Salomaa on vuosien varrella kuvannut videoita ja ottanut valokuvia kansallispuiston vaiheesta sekä Lekyn tapahtumista, retkiltä ja juhlista. Katsottavaa löytyy Lekyn YouTube-kanavalta. Yhdistys on vuosien varrella uudistunut monin tavoin. Uudet ihmiset tuovat toimintaan uusia ideoita ja toimintamalleja. Yhdistys voi hyvin. Innostusta toimintaan Leivonmäen kansallispuiston ja luonnon puolesta riittää. Vielä tähän loppuun haluan esittää toiveen. Jospa ennen Lekyn 30-vuotisjuhlia kansallispuistomme olisi laajentunut vasta ilmestyneen luonnonmetsätyöryhmän esityksen pohjalta. Toiveemme ovat usein toteutuneet. Työ jatkuu. Ja tässä lopussa on sitten vielä kohtu kuvia, mutta varsinainen tervehdys oli tässä. Aplodeiltaan Leaille. Kiitokset tosiaan sekä Päiville että Lea Elinalle, joka poissa olevanakin pystyi esityksen näin pitämään. Se edellyttää ja varsinaista taitoa. No niin, nyt sitten jatkamme vielä hieman. Me olemme saaneet onnitteluja ja muistamisia tämän 20-vuotisen taipalehden vuoksi ja olemme niistä äärimmäisen kiitollisia sekä Joutsan kunta että Leivonmäen yrittäjäyhdistys on muistanut meitä tämän juhlan vuoksi ja kiitämme kuntaa ja yrittäjäyhdistystä lämpimästi ja nyt sitten myöskin tervehdyksen tähän juhlaan vielä omalta puoleltaan ovat tuomassa Metsähallitus ja Joutsan kunta ja annan Metsähallitukselle ja Tiina Hakkaraiselle ensimmäisenä tervehdyspuheenvuoron. Olette Kiitos. Mä olin listannut tähän vihkoon hirveästi asioita, mitä Leivonmäen ystäväyhdistys on tehnyt tämän puiston eteen, mutta niitä tuli tässä. Niin nyt haluankin vaan kiittää teitä aivan sydämeni pohjassa, että olette tehneet aivan mielettömän paljon lukemattomia vapaaehtoistyötunteja tämän puiston, luonnon ja meidän retkeilijöiden hyväksi. Ja se on äärimmäisen tärkeää nyt, kun eletään luonnon kannalta aika kovia aikoja. Meillä on ollut paljon säästöjä ja aina välillä tuntuu siltä, että vaikka kuinka tekee töitä, niin silti on niinku tiukkaa, mutta periksi ei ole annettu ja yritetään parantaa tätä meidänkin taloustilannetta sitten jatkossa ja nämä teidän toiveikkaat ajatukset tästä puiston laajenemisesta ja muuta, niin ne tuo kyllä voimaa meille luonnon puolesta töitä tekeville ihmisille. Ja oli ihana nähdä tässä kaikkia. Siellä oli entisiä kollegoita ja nykyisiä kollegoita ja paljon tuttuja ihmisiä näissä teidän kuvissa. Ja se on tosi arvokasta, että te tallennatte vielä tätä teidän tekemistä ja tätä puiston historiaa ja jatkaa samaan malliin. Ja toivottavasti voidaan tehdä yhteistyötä vielä ainakin 20 vuotta. Mahtavaa. Isot onnittelut ja isot kiitokset. Ja Joutsan kunnan tervehdyksen esittää Mika Siekka, ole hyvä. Arvoisat Leivonmäen kansallispuiston ystävät ja kansallispuiston ystävien ystävät. Onnittelen Joutsan kunnan puolesta 20 vuotta toiminutta Leivonmäen kansallispuiston ystävät ry:tä. Olette tehneet kansallispuistoa ja sen lähialuetta tunnetuksi monien eri tavoin. Heti kansallispuiston perustamisesta ja jo sitä ennenkin myötävaikuttaen toimijamme ovat nostaneet alueen luontoarvoja ja alueen erityisyyttä esille. Toiminta ei ole keskittynyt todellakaan pelkästään kansallispuiston alueeseen, vaan ihan koko tähän lähialueeseen yleisemminkin. Toimintamuotoja ovat olleet esimerkiksi monimuotoisuuden vaaliminen, mutta samalla myös vieraslajien leviämisen estäminen, lintujen tarkkailu, pesinnän helpottaminen pöntöille ja muilla tavoin, ideat ja aloitteet, talkoot ja tapahtumat. Ne kaikki ovat olleet omiaan tekemään kansallispuistoa ja sen lähialuetta
tunnetuksi. Yhteistyötä kunnalla ja Leivonmäen kansallispuiston ystävillä on ollut monella tavalla. Esimerkkinä vaikkapa tuo retkihiihtolatu, joka ei ole tänä päivänä hankalia olosuhteiden vuoksi sitten syntynytkään. Olette tehneet yhteistyötä koulujen kanssa. On ollut arvokasta, että koululaiset ovat päässeet tähän alueeseen tutustumaan ja siitä on saatu paljon apua. Ympäristökasvatuksen aiheita on ollut ihan alusta alkaen. Teillä yhteistyön muoto. Entinen ja nykyinen aika ovat lyöneet kättä ennallistamistoimissa, jossa esimerkkinä on se lintukosteikon syntyminen sinne Haapasuon reunoille. Turpeen syntyä ja pitkää historiaa suosta esittelevä turvepylväs on nyt keskeisellä paikalla toivottavasti herättämässä mielenkiintoa ja samalla myös kiinnostusta mahdolliseen puuston alueelle vierailusta. Olen liikkunut itsekin varsin paljon kansallispuiston alueella eri vuoden aikoina yksin ja perheen kanssa. On ollut hienoa tutustuttaa monia lapsia tähän erityiseen luontokohteeseen, joka on minun lähellä. Viime joulukuussa Tapaninpäivän kelmeässä valossa pyöräilyn Joutsan taajamasta maastopyörällä Harjujärvelle eväitä syömään. Siinä samalla kartoitin sitä mahdollista tulevaa reittiä, jossa pääsee maastopyöräillen tänne tuolta Joutsan taajamasta. Ellei nyt mitään merkittäviä vastoinkäymisiä tapaa, niin uskallan sanoa, että kesäkuussa se reitti on merkitty tuonne maastoon. Pyöräreittiä ehdotti myös Lea Elinen muutamia vuosia sitten. Harnolahteen toteutuu Melolille oma laituri tämän kesän aikana myöskin. Vielä yksi tämmöinen muisto tämmöisestä yöllisestä kohtaamisesta pienen ystävän kanssa täällä puistossa pari vuotta sitten talvella. Yöllä täällä kansallispuiston alueella usein semmoisena vähän hankalina aikoina, marraskuussa riippumaan tuossa Soimanlammella tai tuolloin helmikuussa Harjujärven rantamilla. Koska oli tulossa arkiaamu ja piti mennä töihin, niin tein illalla jo napparasti eväät valmiiksi tuohon telttaan. Leivät sinne valmiiksi ja keitin termospulloa vettä. Yöllä minua alkoi häiritä korvakeessa jonkinlainen rapina. Se alkoi häiritä niin pahasti, että jouduin sitten kädellä vähän huitumaan siihen suuntaan, aika jämäkästäkin. Rapina vain meni. Lopuin loppujen mukavasti. Aamulla otin eväspussin esille ja huomasin, että eväitä olikin jo halkattu. Pussissa oli reikä ja pahat aavistukset kävivät toteen, kun huomasin, että myös teltan pohjakankaassa sillä nurkassa oli pieni parin sormen mittainen reikä. En laittanut Fjällrävenille palautetta, että telttainen pohjakangas kestää ehkä 10 000 metriä vettä, mutta ei myyrää. No, telttaan paikattu uuden veroiseksi, enkä kannata kaunaa myyrällekkään. Nälkäänsä söi. Samanlaista sinnikkyyttä toivon edelleen teidän Leivonmäen kansallispuiston ystäville tulevissa vuosina. Vielä kerran onnittelut ja kiitos. Kiitos Mika Silkka. Pian on juhlamme päätöksessä. Sitä ennen vielä yhteislaulu, mutta Päivinä oli asia. No asiaa, että unohdin tuossa puheeni päätteeksi myöskin ojentaa pienen tervehdyksen. Samalla kun mä oon ihan yksityishenkilönä nyt täällä, niin mä oon myöskin tämän Paremman luonnon puolesta säätiön edustajana. Ja tämän säätiön toimitusjohtaja Pepe Forsberg on myöskin tämmöinen tietokirjailija. Häneltä on tullut julki tämmöinen kansallispuistot tutuiksi. No, tätä ei täällä ehkä niin tarvita, mutta tässä on vähän uusi näkökulma, tämmöinen historianäkökulma. Ja nyt kun vähän kurkkaatte sinne Leivonmäen kohdalle, se on jotenkin ensimmäisenä itäisten kansallispuistojen kohdassa, niin sieltä voi tulla jotain uusia yrityksiä levyillekin taas uuden suuntaisen toiminnan käynnissä. On teillä tämän suuntaista ollut, mutta vielä uuden suuntaista, joka liittyy nyt sitten näihin historian näkökulmiin. Mutta samalla myöskin tämä kirja ehkä niin kuin muistiksi, että Paremman luonnon puolesta säätiö seuraa teitä. Itse asiassa Lea Elinahan oli aikansa myöskin säätiön hallituksessa ja toimii ansiokkaasti siellä. Mutta säätiö varmaan mielellään tältä alueelta hankkii niitä alueita, jotka toivon mukaan sitten jossain kohtaa on tulevan laajennuksen alueella. Kiitos. Ja näin juhlan
päätteeksi laulamme Leivonmäen Keski-Suomen kotiseudun laulun ja se tulee meille säästämään sinikkaan laulun. Sydän suuri.